No niin, tervetuloa kaikille. Tämä on Polyglot Podcast. Tälläkin kertaa meillä on suomenkielinen jakso ja meillä on Zaki Azedani meillä vieraana. Zaki, esittelepä sitten nopeasti. No tervehdys vaan. Mun nimi on Zaki Azedani, tai voi sanoa myös Zaki Zidani. Ja on paljon pitänyt kielitapaamisia, jos jengi pääsee puhumaan suomen kieltä nimellä Suomi sujuu. Ja sitten itse olen opiskellut kieliä ihan koulussa, saksaa, ruotsia, englantia, mutta myös ihan huvin vuoksi vapaa-ajalla niin kuin venäjää ja etenkin arabiaa. Jos aloitetaan ihan alusta, mistä se kaikki lähti? No, Ennen kuin sä osasit mitään kieltä, mistä se lähti, millä kielellä ja miten se lähti? No varmaan se oli jotain gugu gaga kieltä, että sitten kunnes no sitten suomesta tuli mun äidinkieli, että sitä nyt oppi ihan pikkupoikana. Ja kyllä isäkin niin kuin alusta saakka opetti mulle jonkin verran arabiaa, mutta sitten se vähän jäi. Joo. Ja sä kun opit suomen kielen äidinkielenä, niin minkä murteen tai millä alueella sä oot kasvanut? Mä oon kasvanut Helsingissä, että ekat vuodet Lauttasaaressa ja sitten nuoruus, teinivuodet Pakilla Paloheinässä. Pystyykö muut yleensä huomaamaan sen, jos on vaikka ympäri Suomea ihmisiä, että ne on silleen, okei, sä oot Helsingistä? Kyllä sen huomaa, että mä käytän kuitenkin välillä tämmöisiä stadin slangin sanoja ja niin edespäin. Niin Niin, sähän oot joo, stadin slangin puolesta puhuja, muistan, kun sä oot jossain kielitapaamisissakin muistaakseni jotain puhunut aiheesta. Joo, et kyllä se niinku, kieli on rikkaus ja se, että on niinku eri slangeja ja murteita, niin se tekee siitä mielenkiintoista. Mitkä on sun suosikki slangi sanoi? Tuleeko mieleen mitään? Suosikki tai jotain, mitä sä yleisimmin käytät? No, aika pahan pistit. Ei tule nyt mieleen, mutta jos miettii vaikka kielitapaamista, kun ollaan opeteltu sanoja, niin tämmöisiä, nämä ei ole nyt niin starislangi, mutta joku leffa, femma. Femma ehkä on, ja stidit, ja tygä, eli polkupyörä. Ja tämä nyt tommosia voisi ehkä heittää. Oletko huomannut, että jotain sanoi, mitä Helsingin ulkopuolelta tulevat ihmiset ei ymmärrä? No just joku stenkku ja stidit, niin niitä ei välttämättä kaikki tiedä, tai mitäs nyt muuta. Mutta kyllä aika hyvin, kun Helsinki on kuitenkin se semmoinen, että jengi kuuntelee räppiä ja katsoo TV-ohjelmia, niin altistuu sille, niin kyllä aika hyvin jengi osaa niin kuin perus näitä stadislangia. Joo. Onko sulle tullut jotain uusia sanoja, joita käytetään muualla? Esimerkiksi, onko ruukata sulle tuttu sana? Onko ruukata joku puhdistaa tai fiksailla? Ei, ei. Esimerkiksi lauseessa. Zaki, ruukaat sä, mitä mä sanoisin? Ruukaat sä lenkkeillä? Tai ruukaat sä tehdä itse ruokaa? Tämä on mulle uusi sana kyllä. Että Pystytkö sä päättelemään näistä, että mitä se tarkoittaa? Nyt tykkäätkö lenkkeillä? Ei, vaan onko sulla tapan? Vähän niin kuin Ruotsin okay. Brykka, varmaan siitä tullut. Mutta tosi yleisesti Lapissa ja pohjoisempana, jonkin verran etelämpänäkin. Mä en tiedä, että missä kaikkea sitä käytetään, mutta itselle se oli ihan uusi sana. Silloin, Okay. kun mä kävelin Suomen läpi, niin mä olin silleen, okei. Okay. Mutta mä kyllä tajusin aiheyhteydestä ja siitä, kun osaa ruotsia. Mutta tuossa on just se, että sanotaan, että jos miettii mua, niin mä en kauheasti ole matkailu ympäri Suomea, etenkään sille, että mä olisin tekemisissä pitkään paikallisten Niin, kanssa. niin. Niin sitten, jos ihmiset muuttaa muualta tänne, niin ne yleensä varmaan välttelee semmoisia sanoja, joita helsinkiläiset ei ymmärrä, niin sitten eihän niille altistu missään. Niin. Mistä päin sun
sukulaiset on täällä Suomessa? Se kaikki Etelä-Suomesta. Joo, että et, Nurmijärvi, Espoo ja Turku, niin siinä ei kauhean eksoottiseksi mennä. Niin, ja turkulaisten kanssa vähän sitten jotain pientä ehkä. Ei niilläkään nyt niin silleen mahdottomia sanoja tai muuta ole. Niillä ei oikein vissiin niin paljon omia sanoja, että ne vaan puhuu hassusti. Ai joo vai? Ja siis en ole kuullut, että turkulaisilla olisi kauheasti omia sanoja. Ei kun tiedätkö, ai joo vai se, kun turkulaiset sanoo ai joo vai, niin se on vähän niin kuin niin tai... Siis mä heitin sen tuohon äsken tavallaan täytesanaksi, koska toi oli itelle uusi silloin, kun mä nuorena muutin Turkuun opiskelee ja turkulaiset sanoi, ai joo vai, niin sit kaikki me, jotka oltiin tultu Helsingistä tai Espoosta, Vantaat, niin oltiin silleen, että mitä toi tarkoittaa? Pitääkö siinä niinku, mitä se tarkoittaa? Niin sit me saatiin tietää, että se on vaan semmoinen, niinku, että niin, että joo, että sit siinä kuuluu vaan jatkaa puhumista. Oliko toi tuttu sulle? Ei. Ai jaa, okei. Okay. En mä niin paljon kuitenkaan turkulaisten kanssa, sukulaisten kanssa hengaa, että mä Niin, altistun. niin. Okei. Okay. Miten sitten Suomen jälkeen? Milloin sulla alkoi vieraat kielet koulussa? No, olisiko mä kolmannella alkanut englantia ja neljännellä saksa ja sitten seiskalla ruotsi. Siihen aikaan se oli kolmannella vasta, Enkku. Joo. Ja olit sä 91? 90. Sama vuosi kuin mulla. Joo, nykyään se on heti ykkösluokalta. Joo. Ja ruotsi no, mutta... sulla alkoi, sanoit sä nelosluokalla vai? Ei kun seiskalla. Seiskalla, niin, sulla oli keskipitkä kanssa. Ja... Pakko ruotsi. Niin. Kuinka hyvin sä opit ruotsia? En mä koulussa kauhean hyvin. Et mulla just oli pientä asenneongelmaa ruotsiin. Mutta sitten mä ihan hyvin kehitin mun ruotsia tuossa, kun mä olin Klaas Ulssonilla duunissa, niin silloin mulla oli paljon positiivisempi asenne siihen kieleen. Niin mä pystyin just välillä palvelemaan asiakkaita ruotsiksi, mistä mä oon ihan ylpeä. Okei, kova. Mistä se huono asenne tuli? Oliko se niin kuin, kun kaikilla muilla oli, oliko se, niin mistä se tuli? No, vähän niin kuin, että se on pakko ruotsi, että sun pitää opetella kieltä, joka on pieni kieli, vaan sen takia, että meillä on yhteistä historiaa, ja sitten ei silleen näe sillä mitään, että jos kysyy, että miksi, niin se vastaus ei ole tarpeeksi hyvä, että siinä niin kuin olisi hyvä asennetta. Joo. Onko se nyt eri asenne kuitenkin? Tai jos sä nyt menisit takaisin seiskaluokalle? Nyt olisi eri asenne, että jotenkin, jos mä katson nuorta itseäni, niin aika semmoinen niin kuin huono asenne ja tyhmiä ajatuksia välillä. Että niin. Joka tapauksessa istut siellä koulun penkillä, niin kai sä nyt voit sitten keskittyä ja ottaa sen ilon irti, että yrittää oppia mahdollisimman paljon. Et sitten, ja ymmärtää se, että kaikki tommoinen asenne niin heikentää sun oppimista. Joo. Mainitsit sä Saksan vai mikä noiden jälkeen tuli sitten? Kun jo nelosluokalla mä opiskelin Saksaa. Se alkoi jo nelosluokalla. Miten se on mahdollista? Miten nelosluokalla? Meidän koulussa oli mahdollista opiskella nelosluokasta lähtien Saksaa. Et kai siellä oli sen verran Saksan opiskelijoita. Ei kun niin. Joo, toinen, onko se pitkä kieli, minkä pystyy aloittamaan, jos haluaa. Niin joo, toinen vieraskieli. Niin, joo. Ja sitten peruskoulun jälkeen, mä tiedän ainakin, että sä vähän oot kokeillut muutamia kieliä. Ainakin venäjää pikkusen. Joo, siis no, mä jatkoin näitä kaikkia kieliä lukiossa ja ammattikorkeassa. Opiskelin kaikki kieliä myös. Ja mä vedin ihan niin kuin pitkänä sen saksan. Mutta se oli vähän semmoinen, että joskus semmoinen on and off relationship. Että mä pidin sitä mukana vähän niin kuin väkisin koko koulutaivaleen.
Ja sitten sen lisäksi niin mä oon niin kuin omatoimisesti opiskellut arabiaa ja venäjää. Joo. Mites noissa töissä, missä sä oot ollut, tuli mieleen, kun sanoit, että Claes Olssonilla sit opit ruotsia jonkin verran. Mistä kielistä olisi ollut hyötyä noissa töissä, missä sä oot ollut aiemmin ja esimerkiksi vaikka tämänhetkisessä? No, mun niin kuin ekat oma-alahommat oli mediatoimistossa. Siinä tietenkin englannista hyötyä. Englanti on hands down ihan selkeä semmoinen kieli, että se vaan täytyy osaa niin kuin työelämässä ja Suomessa. Et menee, se helpottaa niin paljon elämää ja matkailua myös. Mutta sitten muut kieliä ei ole niin kauheasti tarvinnut. Claes Olssonilla ruotsista oli apua. Sitten kyllä mä vähän siinä koitin niin kuin treenaa venäjää ja pikkasen käyttää venäjää, mutta mä en ihan ollut siellä vielä. Mutta ihan vaan sekin, että osaa olla kohtelias eri kielillä, perus niin kuin morjesta kiitos, niin sillä luo paljon hyvää ympärilleen. Mutta sitten me avattiin lääkäriasema Malmille ja meillä oli paljon kansainvälistä asiakaskuntaa. Niin toki siinä sitten mikä tahansa kieli olisi voinut olla hyödyllinen. Arabiasta oli jonkin verran hyötyä, somaliasta olisi varmasti ollut hyötyä. Ja miksei venäjästäkin. Mutta sitten ainoa noista, jolloin mä pystyn järkevällä tasolla tehdä jotain, on arabia. Ja siinkin on vielä niin kuin hiomisen varaa, tietenkin terveydenhuoltosanasto ja niin kuin asiakaspalvelusanasto, niin on vähän niin kuin keskivertoa. Niin. No voi kuvitella varsinkin kun terveydenhoito, että siinä on niin paljon semmoista erikoissanastoa. Ei varmaan ole helppoa. Niin, että kyllä mä pystyn jotain ihan perusasioita hoitamaan ja sitten mä ohjeistan yleensä semmoisen henkilön pakeille, joka puhuu paremmin. Joo. Katoinko mä oikein, että oliko sä vähän aikaa sitten Libyas vai oliko ne jotain sun vanhoja kuvia ja storeja? Mä olin Libyas, joo. Joo. Miten siellä se arabian käyttö, oliko sun sukulaiset enimmäkseen tulkkeina vai kuinka paljon sä pärjäät vaikka tuntemattomien kanssa? No siellä Libyassa, joka on siis mun toinen kotimaa, että mun isä on libyalainen, niin jengi ei paljon kyllä puhu englantia. Että sitten siellä vähän niin kuin täytyy sitten puhua arabiaa ja kyllä mä pärjään sillä ihan hyvin ja koko ajan paremmin. Että mä oon nyt lyhyen ajan sisällä käynyt siellä monta kertaa ja syventänyt mun osaamista ja ymmärrystä sekä kielestä että kulttuurista. Niin nykyään sitten siellä mä puhun arabiaa ja pärjään ja sille menee ihan hyvin. Joo. Ootteko sä sitten sun isän kanssa puhunut suomea vai mitä kieltä? Enemmän puhutaan englantia. Et sitten välillä hän haluaa treenaa omaa suomea ja välillä me treenaa mun arabiaa. Mutta jos me halutaan saada vaan asioita välitetty toisilleen, me niinku tietoja puhua, niin sitten se on kyllä englanti. Joo, okei. Okay. Mikä on ollut noista vaikein kieli, mitä sä oot itse opiskellut? No, mä en voi sanoa venäjästä vielä kauheasti, koska mä opiskelin sitä vaan silleen omatoimisesti noin 3 kuukautta. Että mä en pysty sanoa, kuin vaikea kieli se oikeasti on. Mutta sitten näistä niin kuin on arabia, koska siinä on eri kirjaimet, sitten siinä on eri äänteitä, mitä ei ole niin kuin suomen kielessä tai englannissa. Ja sitten kun siinä on vielä periaatteessa se, että on tämä modern standard arabic, vähän niin kuin se virallinen arabia, kirjakieli arabia, ja sitten on esimerkiksi Libyan niin kuin muure, jota mä itse käytän siellä Libyassa aika paljon, niin siinä pitää melkein opetella 2 kieltä samaan aikaan, että molempia handlaa. Et kyllä se arabian noista on kaikista selkeästi vaikein. Se on iso haaste. Tiedän, kun itsekin on yrittänyt nyt opiskella sitä ja oppia, mutta on se kyllä aika monen haaste. Milloin sä opit lukemaan arabian aakkosia? No siis mun isä opetti jo
pienenä poikana, että mä opin kirjoittaa oman nimen ja aakkoset, mutta sitten se jäi kokonaan pauselle. Mä en käyttänyt ollenkaan arabiaa, muuta kuin ihan perus small talkia ja tälleen. Mutta sitten 2017, olisiko ollut, 2016-2017, niin mä innostuin uudestaan arabiasta ja syvensin mun niin kuin kielitaitoa. Otin semmoisen lukukirjoituskurssin ja katsoin YouTube-videoita, että mä niin kuin oikeasti osaan lukea ja kirjoittaa. Ja silloin mä opin sen. Mitä tapoja sä käytit? Mitkä oli niin kuin parhaita tapoja oppia? No, mulla niin kuin aakkosten oppimiseen oli helpoin vaan se, että mä katsoin niitä YouTube-videoita, jossa oli jaksotettu, että per video oli ehkä joku 5 aakkosta, ja siinä oli, piti piirtää ne, ja sitten piti tehdä toistoja, ja sitten joka kerta mä tein sen edellisen videon plus uuden videon, että sain niitä toistoja. Niin toi oli hyvä tekniikka, että joka päivä vaikka katsoo yhden videon, ja sitten kertaa vielä edellisen videon opit. Ja kirjoitit sitten, sä johonkin jotain niitä, vai sä vaan kuuntelit hyvin? Ei, kun mä kirjoitin, että kyllä sen kannattaa tehdä ne kaikki tehtävät. Ja siis se oli niin kuin ehkä olennaisinta. Mä vieläkään, en mä niin kuin lue arabiaa huvin vuoksi, koska mä en tunnista kaikkia sanoja. Ja en mä niin kuin nauti siitä, enkä mä ole silleen niin että mä en kauhean usein lue arabiaa kyllä, mutta sitten, että mä tunnistan kyllä kaikki kirjaimet ja pystyn lukemaan, mitä missäkin lukee, niin sen mä teen tolla tavalla. Se on älyttömän turhauttavaa. Kun mä oon monessa kielessä saanut lisäsanastoa lukemalla Wikipediaa tai jotain blogipostauksia, mutta sitten kun ottaa arabiaksi yksinkertaisenkin, sitten sä alat käymään, niin siinä kestää ikuisuus, kun sä tiedät, yleensä kun niitä ei merkitä niitä vokaaleja, niin sitten on silleen, että no, mitähän tässä nyt lukee? No just toi tekee siitä vähän haastavan, että niitä vokaaleita ei merkata yleisesti teksteihin. Niin. Läheskään kaikkiin. Et sitten sä luet vain ne konsonantit ja arvaat vokaalit. Ja sen perusteella sit koetat lukea. Ja on se ihan eri tasolla kuin sit, jos menee lukea saksalaista ja englantilaista Wikipediaa. Joo. Tiedätkö, mikä se nimitys on tuommoisille kirjoitussysteemeille? Ne ei ole aakkosia, mutta tiedätkö sitä virallista nimeä tämmöistä lingvististä? Arabia ja hebrea esimerkiksi, ne on abjadeja, noin missä kirjoitetaan tolleen, että vokaaleja ei kirjoiteta. Sitten Intiassa, ja siellä on paljon abugidoja, ne on missä on niin kuin aina tavut kirjoitettu. Osaat sä jotain muita kuin latinalaisia ja arabialaisia kirjaimia lukee? Kyrillisiä mä osaan lukea. Et toki ne on vähän ruosteisia. Kyllä mä yhdessä vaiheessa näitä kreikkalaisiakin kirjaimia niin kuin treenasin, mutta niin kevyesti, että mä oon osan jo unohtanut. Okei. No kuitenkin jollain tasolla oot perehtynyt 3-4 eri kirjoitusjärjestelmää. Joo, kyllä. Uskot sä, että se, jos on vaikka helppo kieli, mutta sitten sitä kirjoitetaan jollain toisella kirjoitusjärjestelmällä, että sitten se tekisi siitä paljon vaikeampaa, tai että se olisi semmoinen kynnys, tai olisiko se sulle esimerkiksi? Kyllä siinä pieni kynnys on, mutta se myös riippuu siitä, että niin kuin, onko se muuten kuinka haastava kieli. Ja, mutta kyllä se ihan se ehdottomasti on kynnys. Mutta se on myös kiehtovaa. Esimerkiksi jos miettii matkailua, niin mun mielestä on kyllä rennompaa matkustaa maahan, jos on eri kirjaimia kuin latinalaisia aakkosia. Et heti tulee semmoinen tietty fiilis, nyt ollaan niin oikeasti ulkomailla. Oletko sä ollut monta kertaa semmoisissa maissa, missä on sitten ihan tuntemattomia aakkosia sulle? En mä missään kauhean niin kuin erikoisissa mestoissa, mutta otetaan nyt just arabimaat ja sitten Kreikka ja Venäjä. Niin noi kaikki on silleen, että
pääsee kohtaan just niitä kirjaimia, mihin ei altistu täällä Suomessa tai muualla Euroopassa. Joo. Silloin kun mä kävelin Sri Lankan halki, niin siellähän oli aika monet kyltit kolmella kielellä. Englanniksi latinalaisen kirjaimin ja sitten singaleisiksi singaleisin aakkoskirjaimilla ja sitten tamiliksi ja tamilillä on myös ihan oma kirjoitusjärjestelmä. Et siinä onhan ne next level kolmelle eri kirjoitusjärjestelmälle kolmelle eri kielelle. Okei, aika hullu. Joo, mutta kyllä varmaan jossain on ehkä jopa neljällä. Pitää katsoa jostain joku maa, missä olisi sit vielä enemmän. Mutta toi on ehkä itselle semmoinen ennätys, että eniten kirjoitusjärjestelmiä, mitä on nähnyt niin kuin yhdessä kyltissä. Yksinkertainen katukyltti. Kyllä. Mitä sanot, jos sä voisit valita uudelleen sun syntymän alussa, että kumpaa, jos sä tosiaan voisit jotenkin vaikuttaa tähän, ottaisit sä suomen vai arabian niin kuin semmoiseksi äidinkieleksi, mitä sä osaat parhaiten? Vaihtaisit sä suomen kielen taidon arabiaa tai silleen niin kuin päittäin? No toi on vähän jännä kysymys, koska mä oon syntynyt, kasvanut ja työskennellyt Suomessa, niin jos mun suomi olisi yhtä huono kuin mun arabia tällä hetkellä, Niin. Niin en mä olisi pärjännyt elämässä. Okei, okei, okei. Saisit vaikka, no saisit sitten Libyassa vaikka syntynyt ja kasvanut. No, siis jos mietitään sille lintuperspektiivistä objektiivisesti, niin kyllä niin kuin arabia on 100 kertaa hyödyllisempi kieli kuin suomi. Niin. Että sitten, et jos mä olisin syntynyt ja kasvanut Libyassa, niin tietenkin arabialla mentäisi, koska sitä puhuu varmaan yli 500 miljoonaa ihmistä, mutta sitten suomea puhuu 5,5 miljoonaa, niin ihan eri skaalassa mennään. Pystytkö kertoa mulle, että miten se olisi mahdollista, että Suomesta tulisi yhtä puhuttu kieli kuin arabia, ja millä, anna joku timeline, joku aikajana, milloin tämä tapahtuisi, koska sulla on mielenkiintoinen tilanne, kun sun toinen tavallaan, no okei, ei äidinkieli, mutta kuitenkin sun toinen näistä potentiaalisista äidinkielistä on 600-luvulla ollut vielä aika pieni. Onkohan arabialla ollut silloin Mohammedin aikaa? Osaatko sanoa paljon? Eikö arabiaa puhuttu vaan Arabian niemimaalla silloin ja aika vähän? Niin mä en osaa sanoa lukuja, mutta mä olettaisin, että se saattaa olla jotain ehkä vähemmän jopa kuin mitä suomen kielen puhujia on nyt. Mutta sitten tietenkin islamin myötä arabia sai aika paljon puhujia. Niin osaatko sä kuvitella jonkinlaista skenaarioa, tai jos saisit tämmöinen henkilö, kenen vastuulla on luoda strategia, miten Suomesta luotaisiin maailmankieli, niin miten se onnistuisi? Tämä on aika hauska kysymys, että siinä on se, että jos miettii tätä kielten asemaa tällä hetkellä, niin englantihan on teknologiakieli ja matkustamisen kieli siinä mielessä, sitä käytetään paljon lentokentillä ja sillä on vahva asema. Sitten saksa on bisneskieli. Et saksa on kuitenkin eurooppalainen talousmahti, niin sen takia sitä suomessakin opiskellaan koko ajan kyllä vähemmän ja vähemmän, mutta silti. Et sitten, ja miten sitten, no siis mä nyt introon tätä, että mä en halua mennä siihen kylmään tosiseikkaan, että se vaatii todennäköisesti sotaa, että pitää vaan vallata maita ja pikkuhiljaa pakottaa jengiä puhua sun kieltä, eli suomea. Et sitten, miksi englanti on maailman kieli, niin mä veikkaan sen takia, että englannilla oli maailman suurin imperiumi 1800-luvulla, ja nykyään jenkit on se maailman ykkösvalta, ja molemmat puhuu englantia. Niin kyllä se niinku aseilla ja miekoilla on viety niitä kieliä eteenpäin loppupeleissä. Niin kuin
silleen niin kuin maantieteellisesti ja myöhemmin sitten muilla keinoilla. Niinhän se on, kun miettii jotain pieniä maita, niin kuin Portugali, tai joka nykyään on tosi pieni maa. Ja sitten nämä muut Euroopan siirtomaavallat, niin joo, eihän se olisi mahdollista, niillä olisi niin paljon puhujia ilman niitä miekkoja ja sotia. Eli pitää varmaan sitten luopua tästä haaveesta, että Suomesta tulisi maailmankieli. No mä näkisin, että jos miettii suomen kieltä, niin suomen kieltä tulisi suojella enemmän Suomessa. Siihen tulisi keskittyä sen sijaan, että sitä lähtisi levittää ulkomaille. Joo, eli niin kuin yliopistossa muualla säilyttäisi sen, että suomen kielellä opiskeltaisiin tiedettä, ja, vai mitä sulla oli mielessä? Siinä on moni niin kuin semmoisia osa-alueita suomalaisessa yhteiskunnassa, mihin niin kuin se, missä sen asema on koko ajan heikentymässä. Että se, että vaikka just kyltit, paikkojen nimet, nimetäänkö ne suoraan on nimellä Mall of Tripla, tai esimerkiksi Linnanmäen laitteet, ne oli aluksi englanniksi, nyt ne on suomeksi, se on niin kuin vahvistavaa. Mutta se, että vaikka talojen nimet on englanniksi, ja paikkojen, niin se on heikentävää. Ja toki tuo yliopisto on tosi tärkeä, että jos ei tarjota opintolinjoja tarpeeksi suomen kielellä ja tehdä tarpeeksi kovaa tutkimusta ja niin kuin näin sillä suomen kielellä, niin sitten se tulee se heikentys, se asema, ja sitten tulee vähän niin kuin, no, se asema, mitkä sille on ansaittu aikanaan, koska ennenhän ruotsi oli se opiskelukieli, yliopistokieli. Sitten Suomelle ansaittiin se asema, että silläkin voi opiskella ja tehdä korkeat juttuja, mutta sitten se alkaa taas heikentyä, että englannilla tehdään ne mageet jutut, koska pitää tehdä kansainvälisesti niin kuin relevanttia tutkimusta, johon pääsee käsiksi ulkomailta. Joo. Mä pari vuotta sitten, joo, sano vaan. Ehkä vielä täydennän myös se, että kun puhutaan vaikka maahanmuutosta, niin keskitytäänkö me joka kohdassa niin kuin tulkkaamaan ja tarjoamaan palveluita 10 eri kielellä, vai sanotaanko me jossain kohtaa, että hei, jossain kohti sun on hyvä oppia suomea sen verran, että sä pystyt hoitamaan asioita suomeksi? No sä oot varmaan sun työssä huomannut enemmän, miten noi jutut hoidetaan. Sä oot nähnyt, että niitä liikaa vai tarjotaan verrattuna sit siihen, että ne saataisiin kannustettua ne oppimaan suomea. Mä en siis työni puolesta niin paljon vielä, koska jos olisi jossain virastoissa tai Kelassa tai jossain tämmöisissä, niin siinä sit alkaa näkeä sitä todellisuutta, että miss mennään. Mä en ole siis ollut tuommoisessa työissä. Mutta lähinnä se, että se signaali, mikä me annetaan ulkomaille tänne muuttaville ihmisille, ei sun tarvitse oppia, että me maksetaan sun tulkit, ja ei sun tarvitse oppia, että me käännetään tämä sulle, ja ei sun tarvitse oppia, kun tämä on 5 eri kielellä tehty, niin sun äidinkieleltä on tehty jo valmiiksi. Ei, niin me tehdään tämä sulle. Et sitten toi signaali antaa se, että okei, että eihän näissä arvosta omaa kieltä, niin ei mun kyllä tarvitse itsekään tähän kauheasti panostaa. Joo, okei. Mutta mites suomalaisille, jotka nykyään ei enää opiskele niin paljon kieliä, niin onko sulla mitään ajatusta siitä, miten sais nuoret ja muutkin kiinnostumaan ja opiskelee enemmän kieliä? Niin kuin mainitsit aiemmin, niin kielten, ja niin kuin sä sanoit siitä Saksasta, saksan kielen opiskelijat on vähemmän niin kuin kaikkien vieraiden kielten opiskelijoita. Mä pahoin pelkään, että tai mä mielelläni kuulen sun näkemyksiä tähän, mutta siis mä näkisin, että tämä teknologian kehitys ja se, että me ulkostetaan meidän aivot teknologialle, johtaa kyllä siihen, että jengi ei vaan kiinnosta opiskella kieliä, kun ei koe sitä enää arvokkaaksi, sillä me ollaan tässä viimeisen 20 vuoden aikana ulkostettu niin paljon meidän ajattelua koneelle, että sulla on aina kuitenkin se Google Translate sun taskussa. Nyt on tullut ChatGPT,
Siis silleen, että sit jengi niin kuin odottaa, että teknologia ratkaisee tämän, niin ei mun enää kannata niin kuin välttämättä opiskella kieltä niin paljon. Että siis saattaa olla, että se on niin kuin hukkaa heitetty. Että eiköhän tämä englanti riitä. Joo, mun nuorempi sisko on 13 ja no joo, ehkä se perusteella, sitä ei kiinnosta yhtään kielet ja on myös käsittänyt, että jonkin verran, mä kyselin siltä vähän, että, niin, että kuinka moni niistä lopetti, jotka aloitti jonkun vieraan kielen joskus nelos-vitosluokalla, niin kyllä se vaikuttaa vähän siltä jo, että ei ole enää niin paljon silleen kärsivällisyyttä, just se, mikä se on suomeksi, attention span, kato ei tule suomeksi nyt. Keskittymiskyky. Keskittymiskyky on heikentynyt ja joo, en mä tiedä, näyttää vähän huonolta, mutta mä luulen, että siihen voi saattaa se, jos jotkut Suomen top 10 tubettajat, Roni Back ja en mä osaa nimetä edes niitä muita, mutta joka tapauksessa nämä isoimmat alkaisi yhtäkkiä kaikki niinku julkaisemaan sisältöä kielenopiskelusta ja näyttämään, että hei, tämä on siistein juttu ikinä, niin mä luulen, että se voisi ehkä jotenkin auttaa tilanteeseen. Joo, siis vaikuttaja markkinointi, mitä toi on, että tubettajat lähtisivät tekemään tuommoista, niin sehän olisi mutta sitten me eletään markkinataloudessa, niin mitkä kaupalliset voimat innostuu maksaa tubettajille tuhansia euroja, että ne tekee tuommoista, niin se on se kysymys. Erilaiset noi sovellusten kehittäjät, just kielisovellusten kehittäjät ja no tietenkin niiden lisäksi ehkä joku, mikä se onkaan, ketkä on ulkomaankaupasta vastuussa. En mä tiedä, jotain tommosiakin tahoja, mutta joo, ei niitä ehkä liikaa ole, ketkä pystyis tai olisi valmiita sitten maksaa tommosista kampanjoista. Jos liitetään tämä siihen aiempaan, että miten Suomi saadaan leviin maailmalle, niin semmoista suurvaltapolitiikkaa, että sanotaan vaikka, että Unkari haluaa olla suurvalta. Sitten Unkari rupeaa maksaa lakolle, että se, tai näille tubettajille, että Roni Bakeille ja muille, että hei, että käyttäkää tätä sovellusta ja olkaa tosi innoissanne Unkarin opiskelusta. Että sitten suomalaiset rupesivat opiskelemaan Unkaria, että et Unkarista tulee joku talousmahti, niin kuin tämä tämmöinen ajanleikki. Tuo on hyvä idea itse asiassa, tuossa on perää. Joo, mutta siis tämmöistä vaikuttamista niin kuin tekee, että mä nyt otin Unkarin, kun se ei ole suurvalta, niin hauskaksi esimerkiksi. Niin, Unkari haluaisi takas suurvallaksi, niin toi olisi... Toi olisi hyvä juoni. Kyllä, se on just näin. Että toi on tie suurvallaksi. Joo. No miten se olisi, jos sulla olisi tilaisuus valita, että sä pystyt puhumaan 10 maailman puhutuinta kieltä täydellisesti, vai sitten 1000 maailman pienintä kieltä? Se puhuu sitten niistä kaikkiin niinku täydellisesti sille ihan tosi hyvin. Joo. 10 isointa vai 1000 pienintä? Kumpaan se kallistuisi? No, mä oon kuitenkin taustaltani bisnesmies, niin mä kallistuisin kuitenkin siihen 10 isoimpaa. Että sitten mä näkisin, että toki se, että sä osaat kieltä, mitä muut ei osaa, en tiedä siis. Miettiin, että onko siinä, niin kuin, voiko sillä tienaa rahaa, että osaa saamen kieltä? Who knows? En mä usko. On. Siis tiedätkö sä, saamen auktorisoidut tulkit, niillä on niin paljon hommia, että niillä ei oikeasti hirveästi aikaa ottaa mitään ylimääräisiä. Mä yhdessä vaiheessa selvitin vähän, kuinka paljon maksaisi mun näiden tiettyjen
kirjojen käännättämisen pohjoissaameksi ja ehkä muille saamenkielille. Niin, mutta aika kiireisiin ne, keihin mä olin yhteydessä, niin kyllä mä luulen, että oikeasti siellä on rahaa tienattavissa, jos osaa just jotain tuommoisia pieniä kieliä. Mutta tosiaan, jos sä osaat 1000 pienintä, niin niistä muutama sata on semmoisia, mitä puhuu 1 tai alle 10. Mut siinä on mielenkiintoista miettiä, että se voisi loppujen lopuksi jopa olla parempi kuin 10 isoin, koska siellä on niin paljon kilpailua 10 isomman joukossa. Mä sanoisin loppujen lopuksi, että mä ehkä ottaisin jopa sen 1000 pienintä. Kun mietin, mitä salaisuuksia siellä on jostain viidakon kasveista, lääkikasveista ja kaiken maailman jutuista, jos osaisi niitä kaikki pienimpiä. Mä palaan tuohon, mutta mitä luulet, kuuluuko esimerkiksi joku saamen kieli 1000 pienimpää? Mikä niistä? Niitä on 9. No joku niistä. Pohjois-Saame puhuu yli 40 000 ainakin. Se on isoin niistä. Mutta kiltinen saame, se viimeinen äidinkielen puhuja taisi kuolla, tai niitä on alle 10 joka tapauksessa. Sitten nuo muut saamen kielet, Suomen, Ruotsin, Norjan alue, niillä on muutamia satoja. Esimerkiksi Inarinsaamella ja Koltansaamella on muistaakseni 300 ainakin rekisteröity, jotka on niinku osaa puhua sitä omaa kieltään. Kolttia ja inarinsaamelaisia on ehkä enemmän, mutta noin 300, jos mä muistan oikein, on Inarin ja Koltansaamen kielisiä. Niin mä en tiedä, riittää, että pääseekö sillä 1000 pienimmän joukkoon, mutta mä luulen, että ehkä just ja just voisi päästä. No, ok. Mutta jos mä mietin, niin kuin toi on niin tosi kiehtova kuulla, ja mä uskon, että hyvällä sekellä voisi jopa saamme päästä tonne. Mutta mä mietin niin mun nykyisestä elämästä lähtien tota kysymystä, niin mä oon miettinyt, että olisi kiva perustaa bisnestä vaikka Libyaa. Mutta yksi haaste siinä on just kielitaito. Et sitten, jos haluaa oikeasti tehdä vaikka markkinointia ja myyntiä Libyassa, niin mieluiten silloin on todella hyvä arabian kielen taito. Ja sitten Kiinan kieli, eli jos haluaa vaikka tehdä maahantuontia Kiinasta ja Kiina on niin kuin kasvava, jäätävä, iso markkina, niin mä näen siinä paljon bisnespotentiaalia, eli Kiina. Sitten on tuo Arabia, ja etenkin Arabian maissa on se, että kun sulla on niin nuori väestö, niin siinä on niin paljon tulevaisuuden potentiaalia. Ja mun mielestä tulisi tosi mageet, että mulla on fluent English, semmoinen niin kuin täydellinen ääntäminen, niin se parantaisi niin kuin uramahdollisuuksia ihan Suomessakin huomattavasti. Ja olisi vaan magee olla niin kuin smoothi englannin puhuja. Niin mä koen itse niin kuin mun nykyelämäntilanteessa noin niin arvokkaiksi, että mä mieluummin otan noin, kun sitten niitä tuhansia pieniä kieliä, josta mä en edes tiedä, mitä ne on. Joo, no kyllä mäkin ehkä ottaisin, no mähän pyrin vähän niin kuin nyt osaamaan niitä 10 isointa, mutta se on kyllä mielenkiintoista miettiä, jos sit osaisi niitä 1000 pienintä. Pitäisi melkein tehdä itselle lista ja katsoa, mitä ne on. Ja missä päin maailmaa, koska siellä on, se voisi jopa kallistua niiden puolelle, mutta joo, kyllä se 10 isointa, jos osaa, niin se on ihan selkeä, että se ainakaan päädy kodittomaksi, jos osaisi 10 isointa kieltä sujuvasti. Sä oot niin kuin, miten se sanois, set for life, ainakin niin kauan kuin tulkkeja tarvitaan, että jos sulla on 10 maailman isointa kieltä ja sä vedät täydellistä, niin tulkihommi pitää elämän loppuun saakka niin kauan, kunnes koneet korvaa tulkit. Niin, niinpä. Mitä mieltä sä oot, tuleeko koneet korvaamaan tulkit? Mä pahoin pelkään, että koneet tulee kyllä korvaa kaiken.
niin kuin ennen pitkää. Et sitten kun eletään tässä markkinataloudessa, niin tulkki saikuttaa ja tulkki nukkuu ja kone, kyllä sä tiedät koneet, että ne voi, niillä voi tehdä rahaa ja se on se niin kuin, mikä määrää, mihin tämä maailma menee. Kannattaako kieli edes opiskella enää? Tai mitä sä aiot tehdä sitten, kun on semmoinen laite, että sä pystyt kommunikoimaan kenen kanssa missä päin vaan? Sä puhut suomea siihen, niin sitten se täydellisesti tulkkaa sen mille tahansa kielelle. No mä oon siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että mä oon syntynyt vuonna 90. Että mä oon niin kuin jo valinnut oman polkuni, ja se polku on se, että mä opiskelen kieliä, ja mä osaan jo aika hyvin erilaisia kieliä, ja mä oon saanut nauttia sen asian hedelmistä mun elämäni aikana. Että mä olin nyt ekaa kertaa meidän suvun kylässä, Libyan Saharassa, viettää aikaa mun niin kuin isän serkkujen ja kaikkien niin kuin sukulaisten kanssa, ja se, että pystyy heidän kanssa heittämään läppää ilman mitään tietokonelaitteita. Joo. Siinä välissä. En mä edes käyttänyt Google Translate. Jos mä ymmärrän, niin jos joku menee ohi, se haittaa. Mutta siis ton niinku arvo ei voi mitata rahassa. Samaa mieltä. Et sitten, niin se niinku on se vastaus. Ja plus mun mielestä kielten osaaminen on sivistystä samalla lailla kuin esimerkiksi mä kiersin kaikki Helsingin kaupunginosat. Se, että mä tunnen Helsingin ilman, että mun tarvitsee aina kaivaa joku Google Maps, on semmoista niin sivistystä, mikä on itsessään ainakin mun näkökulmasta arvokasta, joka tekee niin kuin elämisen arvosta. Et sitten, jos kaikkea vaan miettii, että miten saa maksimihyödyn minimivaivalla, niin elämä alkaa olla aika synkkää. Niin, loppujen lopuksi sä teet mitään, sä annat koneiden hoitaa kaiken tekoälyn ja niin. Just näin, että mikä tässä on niinku se pointti? Niinpä, ja saa nähdä kuinka kauan menee, että jos tämmöinen laite olisi ja sanoo jotain suomeksi, että kuinka kauan menee, että ne ei suoraan käännä. Esimerkiksi jos kääntää suoraan vaikka suomesta japaniksi tai koreaksi, hitto, jos sä et ole tarpeeksi kohtelias, niin sä loukkaat aika pahasti jotain. Et kuinka kauan kestää sitten, että ne ottaa huomioon tämmöiset kulttuurilliset jutut. Joo. Ja sitten siinä just se, että sanotaan vaikka, että jos on niinku romanttisessa mielessä kiinnostunut henkilöstä, jonka äidinkieli on joku muu kuin sun äidinkieli, niin sä haluat varmasti puhua hänenkin äidinkieltä ainakin jollain tasolla. Ja haluatko puhua hänen äidinkieltä jonkun koneen välityksellä? Niin, no en mä ainakaan, mutta niin kuin sanottu, mä oon syntynyt saman vuoden kuin sä. Tää pitäisi kysyä joltain nuoremmilta. Olisi mielenkiintoista kuulla, jos jotkut sanois, että joo, et ei haittaa, että se on ihan... Tai jos jolla ei on jo tommonen tilanne. Niin. Ei pitää kysyä heiltä, mutta nämä on tämmöisiä filosofisia kysymyksiä. Ja joo. Ja niin kuin mulle niin kuin just se, että mä tiedän, että filosofia tulee sana, niin kuin kreikasta, kahdesta sanasta filos ja sofia, niin se kutkuttaa mun sydäntä. Ja toi on niin kuin arvokasta, että toi on mageeta, että pystyy niin kuin ymmärtää ja hahmottaa maailmaa tolla tavalla. Ja siihen kielen opiskelua tarvitaan. Joo, mulla on paljon ollut tommosia tilanteita. Koko ajan, kun on vähän enemmän opiskellut kieliä, sitten löytää jotain juttuja, on silleen, että ai jaa, hetkinen, tämä sana tundra on tullut saamenkielistä. Tai oliko se saamenkielistä? Vai oliko se, ei nyt mä saatan johonkin uralilaisen kieleen sekoittaa, mutta kuitenkin tommosia hetkiä, että on oppinut jotain tosi random kieltä ja sitten löytää jonkun esimerkiksi tamilin kielessä
olikohan se katamaraani vai joku tommonen sana on tullut niin kuin englannin kielen jostain tamilista. Siis mä en osaa tamilia enkä opiskele sitä, mutta kun mä luen kielistä aina silloin tällä, niin sit oppii kaikenlaisia faktoja niistä. Niin kuin tommoset random jutut, niin ne on kyllä mielenkiintoisia, kun alkaa tehdä semmosia, alkaa yhdistellä pisteitä toisiinsa ja näkee, että miten ne vaikka suomen tai englannin kieli on sitten muodostunut, että mistä niihin on tullut niitä sanoja. Tämä on tosi kiinnostava aihe. Jotenkin tämä on tämmöinen vähän niin kuin jopa, mä en tiedä, onko tämä vastareaktio siihen, että kun kaiken pitää olla niin kuin loogista, järkevää ja tuottavaa, niin sitten on vaan silleen, että ei vitsi, että ei todellakaan, että tehdään jotain ihan muuta. Että sitten just, koska siis just kielen opiskelu, niin se voi haastaa, että okei, onko tässä kuinka kauan enää järkeä, kun koneet korvaa. Ja sitten just, ja monesti niin kuin, jos miettii meidän koulujärjestelmääkin, niin jotain historiaakaan ei kauhean korkealle arvotella versus esim. Matematiikka tai fysiikka. Mutta sitten itse niin kuin on silleen, että ei todellakin historia. Ja historia ja kielet, ne kaksi menee käsi kädessä, että hahmotetaan tätä maailmaa. Esimerkiksi just se, että kun mä oon vaikka Libuassa, niin Libua on ollut Italian siirtomaa, ja sitten se on ollut ottomaani valtakunnan alla. Ja sitten mä, niin kuin, mulle se on semmoinen ikuista salapoliisityötä, jatkuvaa salapoliisityötä, mitkä sanat on otettu Italiasta, mitkä lainasta on otettu niin kuin, Turkista. Ja sitten esimerkiksi se, että mä huomaan, että Libyassa käytetään lusikassa sanaa kashik, ja mä sain selville, että Serbo-Kroatiassa käytetään samaa. Miksiköhän selvitetään? Mm. Niin kuin tosi kiehtovia, kutkuttavia juttuja, jossa niin kuin kielen opiskelu ja historia nivoutuu yhteen. Niin en mä tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta toi on mielenkiintoista ja mageeta. Joo, mulla on ihan sama. Mä oon kans ihan lapsesta ollut tosi kiinnostunut historiasta. Mä en tiedä, onko se sitten tullut myös siitä, kun on opiskellut kieliä tai joutunut oppimaan kieliä tosi nuoresta. Ja tälleen vanhempana erityisesti kaikki, mitkä liittyy kieliin, just historia ja kulttuuri ja kaikki tämmöiset on tosi niin kuin mielenkiintoisia. Ja siihen liittyen itse asiassa nyt kun mä oon muuttamassa tuonne Lappiin, Rovaniemelle, niin mulla oli ideana, että mä alan järkätä semmoisia kieli-iltoja, missä olisi niin kuin ihan sen vapaan keskustelun lisäksi vähän semmoisia niin kuin tietovisoja, missä ei ole pelkästään kielistä, vaan myös olisi myös sitä historiaa ja kulttuurillisia juttuja. Ja sitten kerran vuodessa järkkää semmoisen isomman tapahtuman, joka olisi niin kuin tämmöinen Polyglot Olympics. Mutta siinä ei haeta, siinä haettaisi tavallaan niin kuin täydellistä polyglottia, mutta siinä pitäisi olla kaikki niin kuin osalla. Et pitäisi osata historiaa myös. Et ei riitä, jos osaa vaan kieliä. Pitää tietää myös historiasta ja maantiedosta ja sitten esimerkiksi eri kirjoitusjärjestelmistä. Että olisi niin kuin, sanotaan nyt 4-5 osa-aluetta ja tälleen leikkimielisesti hyvässä hengessä kilpailtaisiin vaikka joukkoina tai vaikka yksilöinä. Että kuka on niin kuin Polyglot Olympicsin voittaja. Kun mä haluaisin luoda semmoisen yhteisön, missä ei ole pelkästään kielistä kiinnostuneet, olisi myös silleen, että jos on historiasta tai maantiedosta, ja jotkut tommoset saattaa vähän vierasta, jos on jotain polyglottitapahtumia tai kielikahviloita, että no eihän mä osaa kieliä. Mutta se olisi idea siinä, että riittää, että on kiinnostusta jonkin verran näitä asioita kohtaan, niin tämmöisiä ideoita mulla on ollut. Kyllä. Toi aika magea idea. Mä muistan, kun olit se sä, joka järkkäs sen vanhojen maiden, jota ei ole enää olemassa, lippujen tietovisan siellä. Se oli, mä järkkäsin silloin, kun mä juhlin sitä, että mä olin saanut, oliko se nyt 10
ensimmäistä kielikirjaa julkaistua, niin mähän pidin sen pienen tietovisan, missä oli niitä, joo, se yksi osuus, yksi osio oli siitä niitä vanhoja lippuja, mitä ei ole enää käytössä. Ja. Joo, että mä mietin, että tommonen osuus olisi myös osa tavalla, osana tavallaan sitä maantieto-osiota ehkä, just liput, mutta sitten se, mikä sä muistat, taisi olla vähän semmoinen vaikeampi vaikeustaso, että siinä oli just käytöstä poistuneetkin liput. Just niin, se oli ihan makea kisa. Joo, samanhenkistä ja enemmän aihealueita, aihepiirejä. Joo, sun pitää tulla Lappiin käymään nyt, kun me Rovaniemelle kohta muutetaan. No, mä sanoin, että mulle olisi kyllä matalampi kynnys tulla Poriin kuin Lappiin, mutta niin. You never know. No katsotaan, vähintään sitten vuoden päästä, kun mä ajattelin, että mä halusin joka syyskuu järkätä sen parhaaseen ruska-aikaan. No olisit heti sanonut, että jos on joku tämmöinen ruskajuttu, niin sin Lappi on place to be silloin. On. Ja tiesit sä, että Lapissa ei ole edes niin paljon ruska-aikaa turisteja tilastojen mukaan. Suurin osa ulkomaisista turisteistahan tulee just marras-joulu-tammikuussa. Ja no, suomalaisia on vähän ympäri vuoden, mutta kesällä on paljon hiljaisempaa ja sitten loppu keväästä ja myös syksyllä yllättävä alhaiset ne tilastot, niin mä ajattelin, että mä alan järkkää tämmöistä kielitapahtumaa aina syyskuun puolesvälissä, kun paras ruska. Ja sitten katsoa nyt, jos se sitten kasvaa jossain vaiheessa. Ja no eka mun pitäisi saada nämä kielitapaamiset alkuun ja sitten järkätä tämä eka Polyglot Olympics. Saan nähdä, eikö mä vielä tänä vuonna, mutta viimeistään ensi vuonna sitten. Onko sun mitään kieliin liittyviä suunnitelmia? Sullahan on sun Suomi sujuu tapaamiset. Onko ne nyt jatkunut vai tauolla? Ne on nyt ollut tauolla. Että pitää vähän katsoa, että mitä tehdään niiden kanssa. Niitä tuli vedetty melkein 4 vuotta. Ja saa nyt nähdä, että onko niillä jatkoa vai ei. Onko kuitenkin paikka sama tai pystyykö siellä järkkää, jos sä aiot jatkaa siellä? Joo, siis Lapinlahti on kyllä aina kaikille vapaaehtoistyölle avoin. Että se ei ole siitä kiinni. Että joo. Mutta somessa, sä oot somessa kuitenkin jatkanut postaamista. No en kyllä Suomi sujuu pahemmin ole. Joo. Et se on ollut ihan kokonaan pausella. Mutta mulle ehkä tärkeintä on se legacy, että jengi on päässyt niihin tapaamisiin, tutustunut uusiin tyyppeihin ja nähnyt mageita mestoja. Esimerkiksi Lapinlahti on ihan hullu magea. Ja sitten ne nettisivut on edelleen pystyssä ja siellä on niinku semmoisia ikivihreitä artikkeleja, jotka auttaa oppia etenkin suomen puhekieltä. Joo, pitää tässä sanoa katsojille, että Sakinaisiostahan mulla on vaimo, ja joka on raskaana nyt tällä hetkellä itse asiassa. Niin oho, onnettelut. Tämä on ollut ainakin meille semmoinen tärkeä ryhmä Suomi sujuu, että ei oltaisi muuten tässä. Joo, se on ilo kuulla, että se on pienestä kiinni, mitä ihmiset niinku kohtaa ja tosi magea juttu, että teidän tiet kohtasivat. Joo, sille niin pienistä jutuista. Se, että mä päätin, että mä lähden kävelle Suomen läpi. Sitten se, että me oltiin tutustuttu 2013-2014 jossain random saunailloissa. Ja sitten se, että Anna, tai siis tämä mun vaimo alkoi seuraa mua. Ja sitten niin kuin kaikki nämä pienet niin kuin jutut, mutta sille sun Suomi sujuu-ryhmä oli kuitenkin se, mitä kautta alun perin vaimo löysi mut. Niin ollaan suuri Suomi sujuu -faneja ainakin me tässä. Ja niin, toivottavasti jotain jatkoa sille, mutta ainakin jos ei tule, niin sillä oli ainakin hieno legacy, hieno perintö maailmalle.
minkä se jättää. Onko sulla mitään semmoista kieliin liittyvää tavoitetta tällä hetkellä kieliopiskelun tai minkään suhteen? Kielten opiskeluun liittyen, niin arabiaa mä hion jatkuvasti, silleen aika säännöllisesti epäsäännöllisesti. Et se, että jos kerran viikossa kuuntelisi libualaisen podcastin, ne puhuu siis arabiaa, mutta libuan muuteella, niin mä oon aika tyytyväinen. Ja sit mä aina, nykyään mulla on tapana ottaa vihko, johon mä kirjoitan ne sanat, jotka toistuu ja vaikuttaa tärkeältä, mutta mä en tiedä, mitä ne tarkoittaa. Okei. Ja sit mä jokaisen podcastin aikana tai jälkeen, niin mä käännän ne. Niin ensinnäkin ne podcastit, mä ymmärrän niitä yllättävän hyvin, että mä nautin niiden kuuntelusta ja sitten oppii vielä muutaman uuden sanan, niin jatkuvasti kehitän arabiaa, etenkin sen libua kulman. Joo, okei. Onko mitään kysymyksiä tai kommentteja tähän loppuun vielä? No sen mä sanoin, että huikeat duunia noiden kirjojen kanssa, että ihan niin kuin hattua täytyy nostaa, kuinka paljon niitä on tullut. Ja sekin, että mitä mä LinkedInissä katoin, niin vastoinkäymisiä vaan sattunut sulle, että Amazon poistaa jonkun tyhmän jutun takia ne myynnistä. Ja sitten sä teet sen uuden verkkokaupan ja laitat hanttiin, niin mä arvostan tuommoista. Matka on vielä kesken. Mä oon käynyt pari kertaa ollut pohjalla ja sitten on tullut hyvä nousu, mutta sitten on aina tullut vähän isompi kuoppa. Mutta nyt näyttää asiat hyvältä. Pari kuukautta on ollut nyt melkein tuo uusi nettikauppa. Vähän hitaasti vaan lähtenyt myynti käyntiin, mutta mä nyt koitan saada hommat pyöriin ja katsotaan vuoden päästä, mikä tilanne, mutta suunta on kuitenkin hyvä. Ja kaikki, ketkä katsoo nyt ja on kiinnostunut tietää, mikä tämä nettisivu on, niin se löytyy tuosta alhaalta kuvausosiosta. Siellä on näitä kaikkia kirjoja, mitä mä oon tähän taktisesti laittanut taustalle. Kiitos Saki, mä laitan jotain sunkin linkkejä, jos sulla on semmosia, niin ihmiset löytää sutkin somesta. Toivottavasti nähdään nyt jossain vaiheessa taas, vaikka me asutaan aika kaukana toisistamme. Joo, että jos liikut stadis päin, niin laita koodiin ja just linkkejä voi laittaa Suomi sujuun kotisivut ainakin. Siellä on niin kuin, just siellä blogissa on hyviä artikkeleita. Kristianiltakin on, sulta on yksi artikkeli liittyen sun kirjoihin, niin ne ainakin. Ehdottomasti. Mä vielä varmistan sut myöhemmin, että mitkä kaikki pistetään. Joo, kiitos Saki ja kiitos kaikille katsojille. Tilatkaa meidän kanava ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitti ja moikka. Yes, kiitos, moi.